Osana rahapelitoiminnan vastuullisuutta me vähennettiin peliautomaatteja myyntipaikoissa 40% viime vuonna. Me suunnitellaan peliautomaatit itse Veikkauksella. Niiden halutaan olevan mahdollisimman energiatehokkaita ja materiaalien kierrätettäviä. Nämä automaatit myös kootaan kotimaassa. Näillä me varmistetaan näiden peliautomaattien ympäristövastuun korkea taso. Romutuksessa peliautomaatista otetaan talteen ensin osat, jotka voidaan käyttää uudelleen. Sen jälkeen erotellaan materiaalit, jotka voidaan kierrättää tai hyödyntää energiantuotannossa. Peliautomaatin kierrätysaste on peräti 97%.